Joo. Lisää jalkaa. Pidä koko ajan se pää sinne. Just noin. Hienosti. Just tolleen. Se pitää niinku antaa periksi sieltä sisältä. Hyvä asia. Joo. Tää on mennyt taas pitkään sivulla vähän reippaammin. Ja. Up. Noin. Hienosti. Ja sitten otat sitä kiinni ennen kuin sä menet sinne päähän. Eiks niin? Ei vaan hitaampaa raviivaa. Joo. Sitten sä voit vaihtaa suuntaa. Sä voit vähän tehdä semmoista 8, kun meillä on koko tää juttu tässä käytössä. Meillä on tää koko juttu käytössä, niin sä voit vaikka tehdä vähän semmoista 8. Sehän oli siisti. On, ihan oikein. Se on pikkasen heikompi se ulkojalka, niin se voi tuntua, että se vähän kaatuu sisälle, mutta joo, toi on aika hyvä vauhti. Älä päästä siitä välttämättä pidemmäksi. Aika hyvä vauhti. Se on vähän reipahko. Sä voit pikkasen ottaa kiinni jo. Ota niinku iso pidäte. Ja sit sen jälkeen myötää. Eiks niin? Iso pidäte. Silleen, että mä näen sen. Iso. Noin, ja sitten löysää. Noin. Joo. Ei kun ota vaan kiinni se. Ota iso pidäte. Ja sit löysää. Noin, sit kiitä hirveesti. Noin, super. Noin. Anna sen kävellä vaikka 1 kierros siinä ympyrällä ja sit jatkat. Mut se oli aika siisti nosto. Se oli kuitenkin ekan kerta, kun se laukkas nyt. No, sit saat taas yrittää. Joo, mä sanoin, että saat yrittää jo. Nosta vaan. No joo, mutta sä voit ottaa sillä ulko-ohjalla vähän enemmän pidätettä. Ja yritä rentoutua siellä siis niinku sisäohjasta silleen, että sä et koko aikaan roikkuis sen suussa. Mut silloin kun sä pidätät, niin tee selkeä pidäte, eiks niin? Nyt se pikkasen taas kiitää. Sä voit ottaa useamman ison pidätteen putkeen, kunnes se menee sellaista laukkaa, mitä sä haluat, eiks niin? Mut älä roiku siellä suusta. Se on kaikista pahin, mitä sä voit tehdä. Silloin se lähtee rynnimään, koska sillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoakaan. Just noin. Selvästikin vähän lähtee hidastaa, eiks niin? Vaikka mä tiedän, että se on tosi vaikea päästä sieltä suusta irti, mutta koita ainakin myöntää sisäohjalla pelkästään. Just noin, hieno. Se oli tosi super. Joo. Just silleen, että kun sä... Joo, sit ota lisää. Ulko-ohja pidättää enemmän. Joo, pidätä. Ota isoja pidätteitä. Eiks niin? Iso. Joo, iso pidäte. Mä en näe mitään, Mira. Sä roikut. Eiks niin? Ota vaan.
ota vaan ihan kunnon. Mut kokeile ensin ihan itse ottaa sees, ei seinää. Kokeile itse ottaa ensin sees, ei vielä seinää. Ota vaan seis. Just noin, hieno. Nyt heitä sille ohjattu, kiitos sitä. No niin, hyvä. Jaa. Noin, sit sä voit mennä vaikka pitkillä ohilla raviin vähän aikaa. Se on sille kiitos. Sä oot nyt tän tosi hyvin kiinni. Kevennä vähän hitaammin. Sä voit ottaa vähän sen vähän kiinni sieltä edestä. Se ei ollut tarkoitus, että se saa posottaa täysin, vaan silleen, että hän saa kiitoksen siitä, että hän hidasti. Ja sä voit pikkuhiljaa, mutta ota silleen hellästi. Sano silleen wow ensin. Oh, ja koita pidättää sieltä istunnasta. Enemmän istunnasta, joo. Jää istumaan sinne, pikkuhiljaa. Noin, hieno. Huomaatko sä? Nonni, saat nostaa. Joo. Joo. Ota ensin kunnon pidäteen, kun sä nostat sen laukun tavalla. Et se ymmärtää, että sä oot tekemässä jotain. Eiks niin? Just noin. Vaikka mä tiedän kyllä, että se vähän ymmärtää vähän liiankin vikkelästi. On. Taivu tästä pikkasen sisäänpäin. Ota niitä pidätteitä. Eiks niin? Joo. Ota pidätteitä. Sä tavallaan joudut vähän niinku, vaikka se tuntuu hölmöltä, kun se menee noin kovaa, niin sä joudut tavallaan vähän niinku ratsastaa sitä. Sun istunta on ihan suht tiivis. Se on ihan aika hyvä. Vaikka sulla onkin jalustin tippunut. Mut otat nyt niitä pidätteitä. Yrität rentoutua sieltä sun ylävartalosta niin, että se jää pelkästään roikkumaan sinne, eiks niin? Joko? Joo, mä tiedän, se roikkuu siinä sivulla. Ei se on niin nuukaa. Se on pääasia, että sä istut siellä. Jos sä haluat, niin sä voit kyllä ottaa seiskin. Koska sä tiedät, että sä saat sen aina kuitenkin seiseks, niin ota vaan seis. Noin, ja sit anna vähän reilumpaa ohjaa. No niin, hieno. Työnnä vaan käsi vähän eteen. No ja sit vielä pidättää istunnalla. Istu alas. Sano silleen wow. Eiks niin? Sojaa. Ota vaan reilumpi pidäte. Ja noin. Ja sit kun se menee käyntiin, niin anna pitkä ohja. Noin. Hyvä. Tää video varmaan tää kesä hyödyksi, kun se on tossa noin lähellä. Tai ainakin kesä. Eihän mä tiedä, missä mäkään opiskelen syksyllä. Voisi olla, että se jää siihen pidemmäksikin aikaa. Joo, mut ota niinku, kun sä lähet, niin pidä se ulko-ohjetta kädessä. Se ei pääse niin kovaa lähteeksi. Niin. Ota pidätteitä, nyt se sikailee vähän se. Joo, ota pidätteitä, noin. Useampi. Joo, se vähän hidastaa ja ota pidätteitä. Mut muista aina myöntää pikkasen välissä. Joo, pidätteitä. Just itse oot pystyssä ja tosi tiiviisti siellä. Sä pikkasen nyt irtoat sieltä. Joo. Koita rentouttaa ne sisäreidet, että sä niinku valahdat sinne satulaan. Eiks niin? Joo. Ota vaan pidätteitä toistensa perään, kunnes se menee sellaista vauhtia kuin sä haluut. Eiks niin? Jos ei muu auta, niin saatat sen vaikka käyntiin asti, mutta saatat ne pidätteet. Noin, nyt se alkaa menee paremmin. Jatka vaan. Jatka. Sä joudut pikkasen välillä käyttää vähän tavallaan pohjetta, vaikka sä pidätät, niin sen jälkeen, koska ettei se lopeta sitä. Mut otat niitä pidätteitä, ei se kauaa jaksa sua kuskata, tiedätkö? Sillä on tosi huono kunto. Jos sä siinä laukkaat 10 minuuttia, niin kyllä se jossain vaiheessa menee sitä vauhtia, kun sä haluut, eiks niin? Joo, ota Joo, täytyy pikkasen käyttää välillä vähän jalkaa, että se korjaa sitä. Ota vaan pidätteitä, mutta sä nyt välillä käyttää vähän jalkaa, ettei se sitten lopeta laukkaamista. Sen pitää mennä sitä vauhtia, kun sä haluut ja niin kauan, kun sä haluut. Joo, mene vähän isompaa ympyrää. Sä saat tuoda sen vähän pidemmälle. Noin. Nythän se alkaa olla aika hyvää laukkaa, eiks niin? Sun ei tarvi enää roikkua siellä henkeshädässä. Vai mitä? Nyt sä saat alkaa niinku myöntää sun omasta lantiosta. Et sä saat niinku ratsastettua sitä vai mitä? Joo.
Tuossa on kättä pikkasen sisälle päin. Nyt se menee ulospäin sisäkautta. Ohjaa sitä sisälle ja käytä sisäpohjetta. Eiks niin? Älä tee ristikkäistä otetta. Käytä mieluummin johtavaa. Just noin. Vaikka mä tiedän, että se on vaikea varsinkin ympyrällä. No niin, sit voit ottaa seis. Noin, sano silleen wow. Ota iso pidäte ja sano wow. Noin, ja sit heitä vähän sille ohjaa. Noin, hienoa. Ja ala vaan keventää. Meppä vaikka loppuraveja vähän sille. Mene vähän loppuraveja. Kevennä sillä, anna sille ohjaa just tolle. Ei liian kovaa, mut silleen, että se saa mennä reippaasti kuitenkin. Jaa. Noin. Joo. Niin, puola valuu ja melkein hevonenkin paskahätä. Jos ei muuta. Se on ihana, kun tää kans nauhoittaa kaikki puheet tää mun kamera. Se on ihana jälkeenpäin. Niin onkin, että kun mullakin on vielä nuhaa, niin herran jumala.